Mä oon taas pian aloittamassa kitaransoiton opettamista Jyväskylässä ja oppilaat tulee tunneille, niin mä ajattelin tehdä vanhemmille tällaisen pienen listan vinkkeistä, miten pienen muusikon musiikkiuraa voi edistää. Mulla on ainakin 7 kohtaa, mitkä voitaisiin käydä läpi, että miten voi oman lapsensa musiikkikasvatusta tukea. Ensimmäinen juttu on se, että pitää olla hyvä soitin. Hyvä soitin maksaa rahaa. Kitaransoito-opettajana mä voin sanoa, että alle 300 eurolla et saa esimerkiksi hyvää sähkökitaraa. Squier on yksi merkki, niin kuin Fenderin Squier-kitarat, jotka on suunniteltu tai markkinoidaan aloittelijoille, mutta on tosi tärkeää, että hankkii hyvän soittimen, joka maksaa yleensä yli 300 euroa, joskus yli 400 euroa, koska jos soittaa huonoa soitinta, niin silloin tulee huono musiikkisuhde. Tulee sellainen fiilis, että itse ei pysty tekemään hyvää musiikkia, vaikka syy voi hyvinkin olla siinä soittimessa. Soitinta pitää myös huoltaa, kieli pitää vaihtaa ja intonaatiota, eli hieno virettä, pitää kieltenvaihdon yhteydessä säätää. Ja kaiken tämän voi tehdä musiikkiliikkeessä. Toinen asia soittimen lisäksi, mikä on tärkeää, on se, että kotona on harjoittelutila. Ensinnäkin on huone, mistä ei ole toivon mukaan läpikulkua tai ei ole haittaa sisaruksista tai vastaavaa häiriötekijää. Mutta sitten soitin pitää olla esillä siten, että siihen on helppo tarttua, koska jos se soitin on aina siellä kitaralaukussa esimerkiksi, niin sitten siinä on suurempi kynnys tarttua siihen, kun se pitää ottaa pussista pois ja virittää. Niin mieluiten kitaratelineellä ja mieluiten sitä, että pidetään sitä vireessä, sitä kitaraa. Viritetään niin usein, että sen vire on aina jokseenkin säädyllinen. No niin, sitten harjoittelutilassa pitää olla nuottiteline. Ja nuottitelineelle laitetaan ne paperit, joita työstetään tällä hetkellä. Ne läksyt, mitä pitäisi seuraavalla tunnilla osata, tai mitkä on muuten tärkeitä. Sanotaan vaikka näin, että maksimissaan 3 eri aiheen paperia voi olla nuottitelineellä. Nuottiteline ei ole nuottien säilytyspaikka. Jos nuottiteline on nuottien säilytyspaikka, niin silloin musiikillinen oppimateriaali näyttäytyy sekavana kaauksena, josta on vaikea saada otetta, eikä tiedä mitä pitäisi tehdä. Siksi nuottitelineellä säilytetään niitä materiaaleja, jotka on läksynä tällä hetkellä, ja niitä on aika vähän kerrallaan. Nuotteja on paljon, joten nuoteille pitää hankkia kansio, mieluiten kaunis ja hyvännäköinen kansio, niin sitä materiaaliakin arvostaa sitten enemmän. Mieluiten sellainen kansio, jota pystyy lukemaan kuin kirjaa, koska on olemassa toki kansioita, jotka on vain sellainen tasku pinolle papereita, mutta silloin se pino ei ole järjestyksessä. Mä itse suosin muovitaskukansioita, mutta papereiden reiittäminen on yksi hyvä tapa saada paperit sellaiseen järjestykseen, että me voidaan vaihtaa niiden papereiden järjestystä siten, että me voidaan priorisoida ja lajitella niitä nuottipapereita järkevään järjestykseen. Ja sitten sitä kansiota pystyy lukemaan kuin kirjaa. 3. asia pikkumuusikon musiikkiharrastuksen tukemiseen on hyvä opettaja. Mieluiten koulutettu opettaja, jolla on tutkinto. Ja kommunikaatiotaidot pitää opettajalla olla myös. Tutkinto ei ole tae siitä, että pedagogilla on kommunikaatiotaidot. Ja hyvä soittotaito ei missään nimessä ole tae siitä, että hän kykenee kommunikoimaan oman osaamisensa eteenpäin. Tai osaisi millään tasolla analysoida sitä, että miten hän soittaa kitaraa, vaikka soittaisikin hyvin. Siksi tutkinto todistaa jotakin, mutta kannattaa kysyä musiikkioppilaitoksista, musiikin opettajilta ihan kouluista tai musiikkipedagogeilta suosituksia tietyn instrumentin opettajasta kyseisellä alueella. Ja kannattaa kysyä useasta lähteestä. Jos saa saman nimen, niin todennäköisesti kyseessä on hyvä tyyppi.
Opettajan tulisi olla tavoitteellinen ja käyttää opintomatriisia. Opintomatriisi on taitotaulukko, johon on kirjoitettu esimerkiksi kitaransoiton tekniset tavoitteet, niin kuin vaikka nuotinluvun suhteen, vasemman käden tekniikan suhteen, oikean käden tekniikan suhteen ja näin. arttuhärmälä.com, sieltä löytyy mun kitaransoiton opetuksen opintomatriisi ja klassisen musiikin improvisaation opetusmatriisi. Niin sieltä löytyy niin sanotusti kurssisisällöt harvinaisen selkeästi. Ja opintomatriisi pitää olla siksi, koska opettaja ei voi muistaa opettaa kaikkea ilman opintomatriisia. Mä opetin pitkään ilman opintomatriisia, ja vaikka opiskelija olisi kehittynyt oikein hyväksi ja säädylliseksi soittajaksi, niin tosi edistyneiden opiskelijoiden kanssa tuli huomattua, että he ei tiedä jotain musiikin ihan perustermistöä, koska mä en opettanut silloin parikymppisenä opintomatriisin avulla. Jep, opintomatriisista mä sitten huomaan, että opiskelija ei osaa tätäkään asiaa vielä, ja hänelle pitää se opettaa. Jep. 4. asia. Kysy kotitehtävistä. Soittoharrastukseen kuuluu läksyt, ja opiskelija tietää aina, mitä on tullut läksyksi. Itse mä kommunikoin läksyt sillä tavalla, että kun tunti on loppumassa, niin mä kysyn opiskelijalta, että mitä hänen kannattaisi reenata, ja johdattelen hänet kertomaan itse, että mitä on läksynä. Ja tällöin mä voin olla varma siitä, että hän on ymmärtänyt ne läksyt. Läksyjä on aina soittoharrastuksessa, ja kannattaa tietää, mitä ne on. Kannattaa kysyä niistä oppilaalta. Toinen asia, mitä kannattaa kysyä, on se, että mitä harjoittelitte tänään soittotunnilla? Se on tarkka ja hyvä kysymys, ja se pakottaa muistelemaan sitä, että mitä tuli harjoiteltua, ja palauttaa mieleen kanssa sen, että mikä on se taito, mikä seuraavalla kerralla kannattaa osata. 5. asia. Hankkiudu bändiin tai orkesteriin. Tai siis pikkumuusikko hankkiutuu bändiin tai orkesteriin. On aivan äärimmäisen tärkeää päästä hengaamaan muiden pikkumuusikkojen kanssa. Ja yksi tärkein asia siinä on se, että pikkumuusikko pääsee näkemään vähän isompia pikkumuusikkoja, jotka osaa soittaa vähän paremmin ja jotka voi opettaa jo läsnäolollaan jotakin, mutta myös niin kuin pääsee kohtaamaan niitä ihmisiä ja keskustelemaan musiikista ja omasta instrumentistaan. Jep. Omalla alueella saattaa olla musiikkileiri, sellainen kannattaa selvittää, jos sellaista on. Sitten musiikille tulisi altistaa, eli musiikkia tulisi kuunnella, mieluiten hyvistä kaiuttimista. Musiikkivideot YouTubesta on ihan hyvä juttu, mutta ei mitkä vaan pop-musiikkivideot, vaan ehkä konserttien taltioinnit, missä joku tavoitteellinen ja taitava instrumentin soittaja, joka on opiskellut ja harjoitellut ja valmistunut esiintymiseen, niin hän esittää solistisesti omaa instrumentin osaamistaan ja esittää taiteellisesti astetta arvokkaampaa ohjelmistaan. Sellainen niin kuin ammattimuusikon solistinen esitys. Ja kannattaa hankkia hyvät kaiuttimet, ehkä jopa studiomonitorit, jotta siitä muusikon, eli siis taiteilijan ilmaisusta, tulee se aito kuva. Me ei mentäisi katsomaan taideteoksia, niin kuin maalauksia mustavalkoisena. Silloin siitä puuttuisi jotain. Niin se, että me kuunnellaan television kaiuttimista musiikkia, se on vähän niin kuin katsoisi värikylläistä teosta mustavalkoisena, mutta kukaan ei oikein ajattele sitä. Siksi äänenlaatuun kannattaa panostaa. Sitten käykää konserteissa säännöllisesti. Ja pop-musiikin festivaalit, ne on kivoja, ne on tärkeitä, ne on osa musiikkikulttuuria, mutta niitä mä en tarkoita nytten. Ammattisoittajien, valmistuneiden muusikkojen konsertteja, joihin he ovat valmistautuneet. Se voi olla todella elämää muuttava kokemus, kun näkee sellaisen ammattimuusikon esiintyvän taitavasti. Jep. Okei, sitten
esiintymismahdollisuudet. Niitä kannattaa antaa myös lapselle ja nimenomaan sellaisia esiintymismahdollisuuksia, että hän oppii valmistautumaan esitykseen. Eli ei sillä tavalla, että pääsetkö esiintymään nyt, vaan siten, että hei, muutaman päivän päästä tai ensi viikolla olisi tällainen tilaisuus, ehkä päiväkodissa, ehkä vanhainkodissa, en mä tiedä. Ja sitten pitää valmistautua siihen esiintymiseen. Päiväkoti, vanhainkoti, koulu, missä ikinä esiintymismahdollisuuksia on. Yksi vaihtoehto on tietenkin videopuhelu lähisukulaisille, mutta siihenkin pitää sitten pystyä valmistautumaan. Että ei voi olla niin, että puhelu on käynnissä nyt ja sitten kutsutaan lapsi, että tulisitko soittamaan jotain. Ei niin, vaan siten, että lapsi pystyy valmistautumaan siihen. No niin. Viimeinen asia. Suunnittele musiikkikoulu, konservatorio, musiikkiluokka, musiikkilukio ja lapsen musiikillinen tulevaisuus niin pitkälle kuin itse pystyt. Tietenkin lapsi tekee paljon omia valintoja myös, mutta nämä mahdollisuudet tulee kartoittaa. Ja tärkeä asia, selvitä pääsykoevaatimukset ja vie ne pääsykoevaatimukset opettajalle, siis instrumentin opettajalle, tässä tapauksessa minulle, ja kysy opettajalta, että kykeneekö opettaja valmentamaan tällaisia pääsykokeita varten, sillä se on todella tärkeää. Tässä mun vinkit pikkumuusikkojen vanhemmille tänään. Mä päivittelen, jos tulee lisää mieleen.